Terve ja tervetuloa videoon osa 2, kuinka piirrän tämmöisen hienon kukkamaisema-homman ja silleen, mutta tää on vielä pahastikin kesken. Ja tälleen näin, tää on osa 2, osa 1 tulee tänään. Sitten jossain myöhemmässä vaiheessa tulee osa 2, en vielä tiedä milloin. Mutta lupaan joskus tehdä sen osa 2, niin kuin tämän jakson. Tää jossain kohtaa uppaantuu tupeen, koska mä haluan jakaa ihmisille sitä hyvää ja positiivisuutta ja ahkeruutta ja sen semmoista, että ihmiset muistaa sen, että on aika pysähtyäkin välillä, että pitää olla sitä omaakin juttua, mitä tykkää tehdä. Vaikka olisi parisuhteessakin, niin muista pitää huolta siitä, että sä saat sitä omaakin aikaa, koska jos et sä saa sitä omaa aikaa, niin se suhde ei välttämättä toimi. Paitsi jos sä itse oot semmoinen ihminen, että sä tarvit niin just sitä suhdetta koko ajan, sitä naista tai miestä, niin sitten siinä tapauksessa anna mennä vaan. Ja kaikki saa olla semmoisia, mitä on. Ja silleen, mikä sulle toimii parhaiten, niin kannattaa mennä sen mukaan. Sun ei tarvitse miettiä, mitä muut ajattelee, jos sä sanot ei tai jotain tämmöistä sun omissa asioissa. Koska sullakin on oikeus sanoa ei. Ja sillä, koska jokaisella meillä on oikeus. Koska mä tiedän, miltä se tuntuu, kun ei osaa sanoa sitä. Se tuntuu tosi kauhealta, mutta siitäkin pääsee ylittäjä tällainen, että sitä voi opetella turvallisessa seurassa. Sillä esim. Kavereiden kanssa. Ja kertoo kavereille sen, että sulla on semmoinen homma, että sä tarvitset vähän jeesiä tämmöiseen. Esim. Munkin kaverit on jeesannut tosi paljon mua eteenpäin elämässä. Mä en olisi mitään ilman mun kavereita ollut. Mä opin tosi paljon ja ammattilaisia, mutta sekin on vaan elämää. Tässä maailmassa on vaan silleen, että ei kannata olla ihan liian kiltti, koska liian kiltteys lopuksi niin se särjetään ja silleen. Nyt mä voin sanoa sen, että sä oot just hyvä semmoisena mitä oot. Älä lähde ikinä ittees muuttaa kenenkään takia. Muista se, jos vaikka joku sanoisi jotain tosi outoa ja kummallista, niin kyseenalaista se. Ja silleen. Ja sä voit kysyä joltain vanhemmalta tai opettajalta tai joltain, jos et sä itse tiedä vastausta, että onko tää fine ja silleen. Koska jokaisella meillä on oikeus olla turvassa. Sun ei tarvitse pelätä mitään. Sä oot loistoihminen. Ja silleen, jos joku sanoisi jotain, niin muista se, että mä oon ainakin aina sun puolella ja haluan auttaa sua. Ja toivon, että tästä videosta on sulle jotain hyötyä tai apua. Muista luottaa ittees ja unelmiis. Ja silleen, mikä sun unelma on, saanko kysyä näin tässä liven tai videon puitteissa, koska olisi kiva tietää ihmisten unelmia, joista mä voisin tehdä semmoisen hienon taulun. Ja silleen. Koska jokaisella meillä on joku unelma. Mutta se on tosi vaikea miettiä, mitä se olisi, koska niitä voi olla monia. Esim. Itsellä on se, että pysyisi terveenä ja saisi jalkansa kuntoon, kun mä loukkasin sen sähköpotkulauta onnettomuudessa ja silleen. Tää on nyt tän näköinen. Lähdetään näitä kulmia täyttämään seuraavaksi. Mun astianpesukonekin tuli äsken sekunti sitten. Mun pitää käydä se nyt tässä vaiheessa ottaas. Ja noin mä kävin laittaa sen kiinni sen astianpesukoneen. Se hetken aikaa tossa hurisee ja pitää tommosta ääntä, koska se on sen juttu. Se on vähän tommonen hidaskäynteinen. Nyt se lopetti se, kun se pitää rullata silleen hienosti. Se on semmonen vähän uudempi malli ja silleen. Mutta se ei haittaa, vaikka sulla ei olisi astianpesukonetta. Se ei tee yhtään parempaa ihmistä. Ja se ei haittaa, vaikka sulla ei olisi rahaa, sekä ei tee yhtään parempaa ihmistä.
että silleen, niin kuin, että sä saat oikeasti olla se, kuka oot. Sun ei tarvii esittää mitään. Muista se. Ja silleen. Mä opettelen tässä samalla miettiä omia rajoja ja kaikkea tämmöisiä asioita. Mulle opettaa piirtäminen tosi paljon tunteista, että sillä yleensä niin kuin jos on niin kuin tosi vahvat värit, niin se tarkoittaa, että on tosi vahva ihminen, että kestää kaiken. Silleen mä oon kuullut ainakin ihmisiltä ja semmoista. Mutta mä lupaan sen, että mä voin nyt hyvin ja tällainen, että musta ei tarvitse olla huolissaan. Ja lupaan sen, että sä oot täydellinen ihminen semmoisena, mitä oot. Muista, että älä ikinä kiusaa ketään, koska se on väärin. Ja se satuttaa sitä kiusattua. Ja ehkä suakin, jos sä kiusaat jossain kohtaa. Ja sillä se pitää muistaa, että jokaisella meillä on oikeus olla se, kuka on. Eikä tarvitse mitään miettiä, että riittäisikö semmoisella, mitä on. Esim. Mä en meikkaa. Mä vihaan meikkata ja silleen, mutta mä hyväksyn, että ihmiset, jotka haluaa, niin saa meikata. Jokainen meistä saa tehdä sitä, mikä tuntuu itsestä hyvältä ja semmoiselta aidolta ja semmoiselta hauskalta. Ja silleen. Mutta pitää katsoa, tuleeko se osa 1 vai osa 2 tupeen. Kun mä en tiedä, miten se meni se osa 1 tekeminen, kun mä en ollut tehnyt ennen. Nyt mä oon vähän rennompi taas. Oma itteni. Ja tälleen. Mä oon tosi rento ihminen sitten, kun mä opin niinku silleen, että mun ei tarvitse pelkää sitä, että ihmiset ei hyväksyisi mua. Tada, padam. Nyt laitetaan vähän vihreitä, tämmöstä kivalle glitteriä. Tän kynän saa esim. Niin kuin 50 sentillä tuolta, mikäköhän se kaupan, Normaalista. Ja silleen suosittelen tosi paljon, nää on oikeesti sikahyviä nää kynät. Vaikka ne maksaakin tosi vähän, niin se ei tarkoita, että joku, joka maksaa joku kynää tosi vähän, niin se olisi huono. Ja mä suosittelen tosi paljon lämpimästi. Tää on hyvä hintalaatu suhteeltaankin. Ja semmoiselta. Noin, laitetaan toi tonne. Outs. Mun toiset kynät tippu, mut se ei haittaa. Se on vaan pieniä vikoja. Tää on nyt tän näköinen. Laitetaan joka toiseen tätä väriä, koska tää on vähän liian tumma tähän hommaan. Ja silleen. Noin. Mä olin joskus taidekoulussakin. Silmäisessä, tiedättekö, kun on niitä, mitkä ne on. En mä ollut koulussa tai mitään kansanopistossa piirtelemässä. Niin mä opin siellä tosi paljon tekniikoita, miten kannattaa tehdä. Ja silleen tää on nyt tussitaidetta. Ja silleen joku päivä voisi tehdä jotain muutakin, kun mä siis osaan kyllä ja tiedän mitä tehdä. Ja sillä, että se ei ole siitä kiinni, etten tietäisi ja enkä osaisi. Nyt otan täältä tämmönen sininen. Nämä on parhaimpia kyniä tähän piirtämiseen, koska nämä saa kumitettua, mutta näistä tulee semmosia nättejä. Sitten laitetaan ympyrät noihin väleihin. Noin. Ja tonne. Noin. Sitten lähdetään tästä tekemään tollasta.
Tässä piti olla tosi tarkka, sori, että en puhunut hetkeen. Ja silleen. Tästä tulee osa 3:nenkin, koska nyt on mennyt taas 10 minuuttia. Ja tämän verran on saanut aikaiseksi tässä ajassa. Kiitos, että katsoit. Tervetuloa uuteen videoon, jos jaksat vielä katsoa näitä. Se merkkaisi itselle tosi paljon. Kiitos.